mä teen justiin YouTube-video nyt tästä Brawl Starsista. Kun tää Botti 6 on joku tilaaja, niin se pyysi pelaamaan. Mutta no, te voitte lukea tosta. Ja niin me nyt pelataan. Mä puhun välillä sen kanssa tässä chatissa. Juu. Joo, mä ootan, että se vastaa, ja jos kuulette tuollaista natisemista, niin se on mun peli tuolla. Mä menen tuohon sängylle, ettei kuulu koko aika natisena. Ja muuten sille Botti 6:lle tässä, jos sä katsot tätä videoa, niin sori siitä, jos mä pelaan huonosti. Joo, nyt kyllä vähän bugas näköjään. Ei vittu, se lähti sinne. Ei vittu. Nyt mä kyllä pelasin aika huonosti. Mä en tiedä miten pitkä tästä videosta tulee. Me puhutaan sitten ton Botti 6 kanssa jengissä, ja jos tekin haluatte sinne, niin tekin voitte liittyä sinne jengiin. Mä voin näyttää sen sitten lopuksi. Mutta no, te näette sen alustakin, mutta en mä varmaan ihan lopuksi, koska mä kuitenkin unohan, niin mä näytän tän matsin jälkeen. Ei vitsi. Tää Botti 6 on kyllä tosi hyvä pelaamaan, vaikka nimi onkin Botti. Ei vitsi, mä missasin tän superin. Joo. Kuusi pokua. Joo, siis tää on se jengi. Siinä on toi 10 000 vaadittua pokaaliin. Ja joo. Sitten täällä on tää Botti 6 ja nää on mun 2 koulukaveria. Nimiä mä en kerro, koska mä en varmaan saa, mutta joo. Voitte siis mennä tohon jengiin liittymään, niin saatais enemmän pelaajia, että vois pelaa sitä megapossuukin. Ja laittakaa kommentteihin muuten, että paljonko pelaajia pitää olla, että pystyy pelaamaan megapossua, koska mulla ei ole mitään haju. Ja jos on videoideoita, niin voisitte laittaa niitä, kun ei oo kyllä itellä. Ei vitsi, vitsi, aina kun mä kuvaan videoita, niin mä oon kyllä paljon huonompi mitä muilla. En siis niinku sano valheella niinku on oikeesti, mutta toi ei kyllä kuulosta yhtään niinku realistiselta, kun mä sanon sen nyt, kun mä pelaan huonosti. Ei vitsi. Mun ei kannata klikkailla koko ajan.
Ja jos teillä on jotain hyviä Bravely-taktiikoita, niin voitte kertoa. Niitä mä tain tarvii. Sitten kubet. Bugaaks mulla? Ei se buga. Se on tytti, joka on tullut paikalle. Ei. Mä kyllä koko aika kuolee, että pitäis varmaan vaihtaa tyyppiä, kun en oo mikään paras Bradley ainakaan. Tai no en mä oo kyllä hyvä tässä pelissäkään silleen, mutta kyllä nää, että toi boksi kun on jo saanut. Joo, nyt mä vaan kämppään täällä puskas, koska mä tuun kuolemaan kuitenkin. Tuli boksia se. Mitä vittu? En tiennyt, että se noin nopeeta tekee. Joo, me taitaa hävittää, koska tuolla on Italo-pisteet. Joo. Niin. Kuvat kolikko. Tää tehtäviä mulla. Mä äsken taas sanoin jotain videolla. Ei itse. Mä katson, jos tulee ilmoitus. Toivottavasti se ei luule, että mä oon jo kuvannut sen video. Joo, ton te voitte tehdä kyllä. Ja jos toi ei näy hyvin tältä videolta, niin siinä lukee tilaa ja tykkää. Tai no, tilaa tykkää, mutta joo. Se on hyvä. Mitä mä sanon? Mä oon laitettu, että se on hyvä. Joo. Mä laitan tuon sen takia, että se näyttää, että mä puhuisin niinku teille tuolla chatissa kanssa. Käys. Mä etin peukku. Se on hyvä. Peukku vaan. Joo, mutta älkää kattoko noita viesteitä niinku silleen. Mä en tiedä saanko mä lähettää tää niin YouTubeen. Mä lopetan tän matsin jälkeen. Mitä se vastaa?
Sukkavoimaa. Ei vitsi, mä oon kyllä huono tässä pelissä. Siis. Ei kun vitsi, silloin toi juttu vielä. Mä muistan, että Negillä on toi. Ei tää Sirius kyllä saa. Ei tossa ollut mitään tehtävissä. Joo, no mä lopetan nyt video. Heippa.